Jokaisen ikimuistoisen kokemuksen ytimessä on lämmin vastaanotto. Italiassa sanotaan prego, joka tarkoittaa ole hyvä ja tule sisään. Tämä aidon vieraanvaraisuuden henki on nimemme ydin. Prego please syntyy Kolumbiassa, Etelä-Amerikassa, ja se kantaa mukanaan tätä universaalia kutsua yhteydenpitoon ja nauttimiseen. Ymmärrämme matkailijoiden ja ruokailijoiden kohtaamat haasteet vieraissa ympäristöissä. Monet meistä ovat kokeneet kielimuurien aiheuttaman turhautumisen, minkä vuoksi valitsemme ruokalistalta helpoimman vaihtoehdon sen sijaan, että tutustuisimme tarjolla olevaan runsaaseen kulinaariseen monimuotoisuuteen. Kuvittele se ilo, kun löydät uusia ruokia, jälkiruokia tai juomia, jotka muuten saattaisivat jäädä huomaamatta yksinkertaisen ymmärryksen puutteen vuoksi. Prego please luotiin ratkaisemaan juuri tämä ongelma varmistaen, että jokainen vieras tuntee itsensä ymmärretyksi ja arvostetuksi. Olemme kehittäneet tuotteen, joka on helppo, yksinkertainen ja vankka, ja jonka avulla voit luoda QR-koodin, joka tarjoaa välittömän pääsyn tapahtumapaikkasi aktiiviseen ruokalistaan. Tämän saumattoman kokemuksen takana on omistautunut teknologia-asiantuntijoiden tiimi, joka varmistaa alustan jatkuvan tuen, ylläpidon ja kehityksen. Infrastruktuurimme toimii Amazon Web Servicesin avulla, mikä takaa vieraillesi 24/7 saatavuuden vuoden jokaisena päivänä. Vertaansa vailla olevan tarkkuuden takaamiseksi käännöksemme hyödyntävät Googlen edistyneitä Gemini-malleja, jotka on optimoitu omalla prosessillamme todistetusti erinomaisten tulosten tuottamiseksi. Ydinfilosofiamme perustuu win-win lähestymistapaan. Uskomme, että ensiluokkaisen digitaalisen ruokalistan tulisi hyödyttää kaikkia osapuolia. Ruokailijalle se tarkoittaa sitä, että hän tuntee olevansa huomioitu ja on oman kokemuksensa päähenkilö, joka voi tutustua tarjontaasi haluamallaan kielellä. Prego please antaa ravintolallesi, hotellillesi, baarillesi tai kahvilallesi mahdollisuuden edustaa brändiäsi aidosti, korostaa ainutlaatuisia erottautumistekijöitäsi ja tarjota poikkeuksellista palvelua ensihetkestä lähtien. Huomaat lisääntyneen asiakastyytyväisyyden, tehokkaamman toiminnan ja nopeamman tilausten käsittelyn vähemmillä selityksillä. Tämä järjestelmä auttaa myös välttämään kitkaa, joka syntyy, kun asiakkaille ilmoitetaan tuotteen loppumisesta, koska voit päivittää ruokalistaasi reaaliajassa. Se maksimoi luovuutesi, sillä voit aktivoida ja deaktivoida ruokalistoja, osioita ja tuotteita välittömästi. Kuvittele tarjoavasi dynaamisen päivän ruokalistan tai erityisiä juhlamenuja helposti. Lisäksi otamme ruokalistojesi ja valokuviesi suojaamisen vakavasti ja ymmärrämme, että nämä tiedot ovat arvokasta omaisuuttasi. Kutsumme sinut kokemaan Prego pleasen mullistavan voiman itse. Kokeile tuotettamme 30 päivän ajan täysin ilmaiseksi ja ilman rajoituksia. Arvioi asiakkaidesi tyytyväisyyttä, sen tuomaa dynaamisuutta toimintaasi ja sen tehokkuutta palveluusi, kaikki tämä täysin ilmaiseksi. Jos päätät, ettei se olekaan sinulle sopiva vaihtoehto, voit yksinkertaisesti poistaa kaiken ja peruuttaa ilman sitoumuksia tai pienellä präntättyä tekstiä. Olemme varmoja, että näet tuotteen arvon. Toivotamme sinut tervetulleeksi. Onnistunutta päivänjatkoa!